Hyvää huomenta, hyvät tuttavat. Jatkamme opiskelua. Tänään luemme luku numero 35 Bereshit-kirja. Jaakob palaa Beteliin. Jumala sanoi Jaakobille, lähde Beteliin, asettu sinne asumaan ja rakenna sinne altari Jumalalle, joka ilmestyi sinulle. Kun pakenit veljesi Jesauta. Niin Jaakob sanoi perheelleen ja muulle vajelleen. Hylätkää vieraat jumalat, joita teillä on. Puhdistautukaa ja vaihtakaa vaateenne. Niin lähdemme Beteliin. Minä rakennan sinne altarin Jumalalle, joka kuuli minua ahdinkoni hetkellä ja oli matkallani minun kanssani. He luovuttivat Jaakobille kaikki halussaan olevat Jumalan kuvat sekä renkaat, jotka heillä oli korvissaan. Ja Jaakob kätki ne maahan Sikemin luona kasvavan suuren puun alle. Sitten he lähtivät liikkeelle ja Jumala saattoi ympäristön kaupunkien asukkaat kauhun valtaan, niin etteivät he lähteneet ajamaan takaa Jaakobin poikia. Jaakob ja koko hänen väkensä saapuivat Lusiin eli Beteliin, joka on Kanaanin maassa. Hän rakensi sinne altarin ja antoi paikalle nimeksi El Betel, sillä siellä Jumala oli ilmestynyt hänelle hänen lähdettyään pakoon veljeään. Debora, Rebekan imettäjä, kuoli siellä ja hänet haudattiin Betelin rinteeseen tammen alle. Puu sai nimekseen Itkutammi. Jaakobin palattua Mesopotamiasta Jumala ilmestyi hänelle vielä uudestaan ja siunasi hänet. Jumala sanoi hänelle, nimesi on Jaakob, mutta nyt saat uuden nimen. Kutsutakoon sinua Israeliksi. Niin hän sai nimekseen Israel. Vielä Jumala sanoi hänelle, minä olen Jumala kaikkivaltias. Ole hedelmällinen ja tulkoon sukusi suureksi. Monet kansat saavat sinusta alkunsa, ja sinusta tulee kuninkaiden kantajista. Sen maan, jonka lupasin Abrahamille ja Iisakille, minä nyt annan sinulle ja myös sinun jälkeläisillesi.
minä annan sen maan. Sitten Jumala lähti Jaakobin luota siitä paikasta, missä oli hänelle puhunut. Jaakob pystytti patsaan muistokivien siihen kohtaan, missä Jumala oli puhunut hänelle. Vuodatti sen päälle viiniä juomauhriksi ja valjeli sen öljyllä. Ja hän antoi sille paikalle nimen Betel. Benjaminin syntymä ja Raakelin kuolema. Sitten he lähtivät liikkeelle Betelistä. Kun viljellä oli vähän matkaa Efrataan, Raakelin synnytys alkoi ja siitä tuli hyvin vaikea. Kun tuskat olivat pahimmillaan, Katillo vaimo sanoi hänelle, ei hätää, sinä saat taas pojan. Mutta Raakel oli jo kuolema isillaan. Ja viime hetkellään hän antoi pojalle nimen Benoni. Jaakob kuitenkin antoi hänelle nimeksi Benjamin. Raakel kuoli ja hänet haudattiin Efratin eli Betlehemin tien varteen. Jaakob pystytti patsaan hänen haudalleen ja tämä Raakelin hautapatsas on olemassa vielä tänäkin päivänä. Jaakobin pojat. Sitten Israel lähti matkaan ja pystytti teltansa Migdal Ederin tuolle puolen. Hänen asuessaan sillä seudulla Reuben makasi isänsä sivuvaimon Bilhan kanssa. Ja Israel sai tietää siitä. Jaakobilla oli 12 poikaa. Lean poikia olivat Jaakobin esikoinen Ruben sekä Simeon, Levi, Juuda, Issakar ja Sebulun. Raakelin poikia olivat Joosef ja Benjamin. Raakelin orjattaren Bilhan poikia olivat Dan ja Naftali. Ja Lean orjattaren Silpan poikia olivat Gad ja Aser. Nämä olivat Jaakobin pojat, jotka syntyivät hänelle Mesopotamiassa. Jaakob saapui isänsä Iisakin luo Mamreen Kirjat Arbaan eli Hebroniin, missä Abraham ja Iisak olivat asuneet muukalaisina. Iisakin kuolema. Iisak eli 180 vuotta. Sitten hän kuoli ja hänen otettiin isiensä luo korkeassa iässä ja elämästä kylänsä saaneena. Hänen poikansa Esau ja Jaakob hautusivat hänet. Siinä kaikki tänään minun hyvät ystävät. Moi moi!